Matilda ja hiusten kuivaaja. Matilda keiju lentää avoimeen kylpyhuoneen ikkunan ohi ja päästää piipahtaa kerran ihmistenkin kylpyhuoneeseen. Se hulluttelee hieman peilin edessä ja huomaa, ettei punainen teepaita oikein sovikkaan sen liilan värisiin hiuksiin. Matilda ottaa käteensä hammasharjan, jota se luulee pitkävartiseksi hiusharjaksi, ja harjaa hiuksensa. Rakkaat lapset, tarkistakaa, ettei omissa hammasharjoissanne ole tänään liilan välisiä hiuksia. Sitten Matilda huomaa hiusten kuivaajan. Se painaa nappia. Pyören myrsky puhaltaa hurjan melun saattelemana. Hui, Matilda singahtaa ilmaan. Pelästyneenä se lentää pikaisesti ulos ikkunasta.